Oppitunti 1. Hotellin palvelut. Kyllä, meillä on kuntosali 3. kerroksessa, täydellinen. Tarkistan sen, kun saan mahdollisuuden. Se kuulostaa hienolta. Kuntosalin käyttö matkan aikana on sellainen bonus. Olen samaa mieltä. Se helpottaa kuntoilurutiinien ylläpitämistä myös poissa kotoa. Ehdottomasti. Lisäksi se on mukava tapa lievittää stressiä pitkän kokouspäivän jälkeen. Täsmälleen. Hyvä harjoittelu voi todella ladata energiatasosi. Rakastan sitä. Onko sinulla muita tiloja, joita haluaisit käyttää? Olen myös innoissani uima-altaasta. Uinti on yksi suosikkitavoistani rentoutua. Se kuulostaa upealta. Se on niin virkistävä tapa rentoutua kiireisen päivän jälkeen. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen pulahtaa ja nauttia vapaa-ajasta. Oppitunti 2. Sääperusteet. Ajatuksena, että ilmalla on painoa ja se painaa esineitä, barometri mittaa tämän ilmanpainetta. Se on kiehtova konsepti. On uskomatonta, kuinka jollakin, mitä emme näe, on niin merkittävä vaikutus. Täysin. Ilmanpaineen ymmärtäminen auttaa ennustamaan sään muutoksia tehokkaasti. Kyllä. On mielenkiintoista, kuinka barometreja on käytetty vuosisatojen ajan ennustamaan myrskyjä ja säätä. Eikö? Se on yksinkertainen, mutta tärkeä työkalu niin merimiehille kuin lentäjillekin. Rakastan sitä, kuinka tiede voi selittää niin monia ilmiöitä, joita kohtaamme päivittäin. Täsmälleen. Se lisää ymmärrystämme ympäröivästä maailmasta. Ja se rohkaisee uteliaisuutta siitä, miten asiat toimivat, mikä on niin tärkeää. Kyllä. Tieteessä on kyse kysymysten esittämisestä ja vastausten etsimisestä. Oppitunti 3. Naurun voima. Tiedätkö, en voinut lopettaa nauramista sille vitsille, jonka kerroit aiemmin. Se oli aivan liian hauska. Nauru on todella tärkeää, eikö? Se tuo ihmiset yhteen ja piristää tunnelmaa. Täysin. Se voi muuttaa tylsän päivästä jotain ikimuistoista ja iloista. Ja on kiehtovaa, kuinka nauru voi jopa lievittää stressiä ja parantaa oloamme. Täsmälleen. Joskus ajattelen, että nauru on paras lääke, joka meillä on. Se todella on. Pelkästään jonkun nauravan kuuleminen voi kohentaa mielialaasi välittömästi. Huomaan usein nauravani typerimmillekin asioille, ja se tuntuu vain niin hyvältä. Oi, olen täysin samaa mieltä. Mikään ei ole samanlaista kuin naurun jakaminen ystävien kanssa. No, tässä lisää naurua elämäämme. Oppitunti 4. Salaperäinen taiteilija. Tiedätkö, kuka taiteilija on sen upean maalauksen takana, jonka näimme galleriassa? En ole aivan varma, mutta luulen, että se saattaa olla joku kuuluisa, ehkä nykyajan. Tuossa on järkeä, tyylillä on varmasti nykyaikainen tunnelma. Kyllä, ja värit olivat niin eloisia, vangiten kauniisti elämän olemuksen. Haluaisin oppia lisää tuossa teoksessa käytetyistä tekniikoista, se on kiehtovaa. Ehdottomasti. Taiteessa on tapa ilmaista tunteita, joita sanat eivät toisinaan pysty välittämään. Minusta tuntuu,
että jokainen siveltimenveto kertoo tarinan ja kutsuu meitä tulkitsemaan sitä omalla tavallamme. Täsmälleen. Se on kuin taiteilijan ja katsojan välinen keskustelu. Ihmettelen, kuinka monet ihmiset ovat seisoneet tuon maalauksen edessä ajatuksiinsa vaipuneena. Oppitunti 5. Tuomariston rooli. Muistan Henryn sanoneen, että rikosasiat pitäisi ratkaista 12 rehellisen henkilön mielipiteiden perusteella. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma, varsinkin kun otetaan huomioon, kuinka tärkeää on saada oikeudenmukainen arvostelu. Täsmälleen. Rikoksen ja sen vaikutuksen ymmärtävien ääni on tällaisissa tapauksissa elintärkeä. On kiehtovaa, kuinka tuomaristojärjestelmä on suunniteltu heijastelemaan yhteisön omaatuntoa. Kyllä, ja erilaiset mielipiteet voivat johtaa tasapainoisempaan tuomioon. On lohdullista tietää, että oikeudenmukaisuuteen liittyy eri näkökulmien yhdistäminen. Olen samaa mieltä. Se on muistutus oikeudenmukaisuuden ja eheyden tärkeydestä oikeusjärjestelmässämme. Ja se korostaa myös tuomarina toimimiseen liittyvää vastuuta. Täysin. Jokaisella tuomarilla on valta vaikuttaa jonkun elämään merkittävästi. Oppitunti 6. Pysy terveenä. Tiedäthän, että nesteytyksen pysyminen ja alkoholin välttäminen auttavat myös energisoitumisen suhteen. Tunnen itseni yleensä väsyneeksi tullessani töihin, jos en ole saanut tarpeeksi vettä sinä päivänä. Nesteytys on niin helppoa unohtaa, varsinkin kun olemme kiireisiä. Kyllä, ja on hämmästyttävää, kuinka paljon se voi vaikuttaa yleiseen hyvinvointiimme. Olen huomannut, että kun juon enemmän vettä, keskittymiskykyni ja energiataso paranevat. Se on totta. Joskus sivuutamme yksinkertaiset tottumukset, jotka voivat parantaa terveyttämme. Kyse on tasapainon löytämisestä, eikö niin? Ehdottomasti. Lisäksi se on loistava tapa välttää iltapäivän romahdus. Tässä on mahdollisuus tehdä terveellisempiä valintoja joka päivä. Oppitunti 7. The Times and Illustrations. Tiesitkö, että The Times oli yksi ensimmäisistä sanomalehdistä, joka sisälsi kuvituksia? Se on kiehtovaa. Sen on täytynyt muuttaa tapaa, jolla ihmiset kuluttavat uutisia tuolloin. Täysin. Ensimmäinen kuvituksia käyttävä sanomalehti tasoitti tietä modernille journalismille. On uskomatonta, kuinka visuaaliset elementit voivat parantaa tarinankerrontaa ja ymmärtämistä. Kyllä, sen avulla lukijat voivat osallistua sisältöön syvemmällä tasolla. Ihmettelen, kuinka lukijat suhtautuivat niihin kuviin tuolloin. He luultavasti pitivät sitä paljon houkuttelevampana kuin pelkkä teksti. On hämmästyttävää, kuinka median innovaatiot kehittyvät edelleen. Todellakin. Kyse on tiedon saamisesta helpommin saataville ja kiinnostavammaksi. Oppitunti 8. Tapaaminen teatterissa. Mitä jos tapaisimme teatterissa kello 19 tuon uuden esityksen takia? Täydellinen. En malta odottaa nähdäkseni sen, arvostelut ovat olleet loistavia. Oi, älä unohda tuoda lippusi, emme haluaisi jäädä paitsi. Täysin. Varmistan, että ne ovat valmiina. Ja ehkä voimme syödä sen jälkeen jotain. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Esityksestä on mukava keskustella.
Pidän siitä, että voimme jakaa ajatuksemme ja mielipiteemme esityksistä. Kyllä, se tekee kokemuksesta vieläkin nautinnollisemman, kun voit puhua siitä. Tässä on viihdyttävä ilta täynnä naurua ja mahtavaa keskustelua. Oppitunti 9. Sisäisen rauhan kehittäminen. Kyllä, olen lukenut siitä. Kirja on todellakin sisäisen rauhan kasvattamisesta, eikö niin? Täsmälleen. Se korostaa mindfulnessin merkitystä jokapäiväisessä elämässämme. Minusta se on kiehtovaa, varsinkin nykypäivän nopeatempoisessa maailmassa. On niin helppoa joutua stressiin ja unohtaa ottaa hetki itsellemme. Kyllä, mindfulnessin harjoittaminen voi auttaa meitä maadoittamaan ja parantamaan yleistä hyvinvointiamme. Olen samaa mieltä. Vain muutamalla syvään hengityksellä voi olla merkittävä muutos. Se on yksinkertainen mutta tehokas työkalu, jonka monet ihmiset eivät huomaa. Täysin. Sisäisen rauhan löytäminen voi johtaa täyteläisempään elämään. Tässä on tietoisuuden omaksuminen ja ilon löytäminen pienistä asioista. Oppitunti 10. Määräaikojen hallinta. Mutta se on niin vaikeaa, kun on niin monia määräaikoja, eikö niin? Ymmärrän täysin, se voi olla välillä ylivoimaista. Kyllä, ja paine voi todella vaikuttaa tuottavuutemme ja hyvinvointiimme. Minusta on haastavaa pysyä keskittyneenä, kun jongleerin useiden tehtävien kanssa. Täsmälleen. On tärkeää priorisoida ja hallita aikamme tehokkaasti. Teen usein listoja pitääkseni kirjaa siitä, mitä pitää tehdä ensin. Se on loistava strategia. Se auttaa visualisoimaan kaiken, mitä meidän on suoritettava. Kyllä, ja se antaa tyytyväisyyden tunteen, kun tarkistamme asioita. Täältä löydät tasapainon myös kiireisinä aikoina. Oppitunti 11. Työmatkatodellisuudet. Se riippuu liikenteestä, mutta se on noin 15 minuutin matka ruuhka-aikoina. Se ei ole paha. Arvostan, kuinka sujuvaa työmatka voi olla näinä aikoina. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka paljon vuorokauden aika voi vaikuttaa matka-aikoihin. Varmasti. Pyrin aina suunnittelemaan matkani hiljaisempiin aikoina välttääkseni raskaan liikenteen aiheuttamaa stressiä. Se on fiksua. Se todella auttaa tekemään matkasta miellyttävämmän. Olen samaa mieltä. Lisäksi se antaa sinulle enemmän aikaa rentoutua ja nauttia kyydistä. Täsmälleen. Musiikin tai podcastin kuunteleminen voi muuttaa muuten arkipäiväisen työmatkan nautittavaksi. Kyllä. Kyse on siitä, että saamme irti ajastamme, eikö niin? Täysin. Pienellä suunnittelulla voi parantaa päivittäisiä rutiinejamme paljon. Oppitunti 12. Puhelinetiketti. Puhelimen etiketti on niin tärkeä, mutta jotkut ihmiset ovat vapaasti töykeitä. Tiedän, mitä tarkoitat. On yllättävää, kuinka tavat voivat kadota puhelimessa. Täsmälleen. On tärkeää kohdella puhelimessa olevaa henkilöä kunnioittavasti ja ystävällisesti. Kyllä, yksinkertainen kiitos tai kiitos voi vaikuttaa valtavasti keskusteluun. Uskon, että viestinnän tulee aina olla kunnioittavaa, mediasta riippumatta.
Täysin. Se kuvastaa luonnettamme ja arvojamme. Lisäksi positiivinen sävy voi johtaa tuottavampaan vuorovaikutukseen. En voisi olla enempää samaa mieltä. Hyvä viestintä on avainasemassa kaikilla elämän osa-alueilla. Tässä on hyvä harjoitella parempaa etikettiä päivittäisissä keskusteluissamme. Oppitunti 13. Vaikeiden asiakkaiden käsittely. On erittäin tärkeää pitää se ytimekkäänä ja ammattimaisena, kun olet tekemisissä haastavien asiakkaiden kanssa, eikö niin? Täysin. Selkeys on avainasemassa, varsinkin kun tunteet ovat korkealla. Minusta aktiivinen kuunteleminen auttaa. Se osoittaa asiakkaalle, että hänen huolenaiheitaan arvostetaan. Kyllä, ja heidän ongelmiinsa puuttuminen ripeästi voi todella purkaa jännitteitä. Toinen tehokas strategia on pysyä rauhallisena ja tyynenä riippumatta siitä, miten asiakas reagoi. Täsmälleen. Pysyminen tasaisena auttaa ohjaamaan keskustelua positiiviseen suuntaan. Uskon myös, että aloituskeskustelun jälkeinen seuranta voi vahvistaa luottamusta ja tyytyväisyyttä. Se on hieno pointti. Se osoittaa sitoutumista heidän huolenaiheidensa ratkaisemiseen. Tässä hallitaan taito käsitellä vaikeita asiakkaita armollisesti. Oppitunti 14. Oikean mailan valinta. Pidän sen mielessäni. Haluan luotettavan mailan, joka kestää pitkään, erityisesti otteluihini. Se on viisas päätös. Investointi laadukkaisiin laitteisiin voi parantaa suorituskykyä valtavasti. Täsmälleen. Olen nähnyt pelaajien kamppailevan halpojen mailien kanssa, jotka eivät vain kestä. Kyllä, ja se on turhauttavaa, kun et voi luottaa varusteihisi tärkeän pelin aikana. Pidän parempana jotain, joka tasapainottaa painoa ja kestävyyttä. Se vaikuttaa todella swingini. Se on totta. Oikean kahvankoon löytäminen on myös erittäin tärkeää mukavuuden ja hallinnan kannalta. Taidan käydä erikoisliikkeessä saadakseni neuvoja ennen ostoksen tekemistä. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Asiantuntijoiden mielipiteet voivat ohjata sinut parhaiden valintojen tekemiseen. Tässä on löytää täydellinen maila, joka parantaa peliäni. Oppitunti 15. Ajo-ohjeet tapahtumapaikalle. Se on noin 10 minuutin kävelymatkan päässä täältä. Toivottavasti se on helppo löytää. Onko se vasemmalla vai oikealla puolella, kun pääsemme päätielle? Uskon, että se on vasemmalla. Meidän täytyy vain pitää silmällä suurta merkkiä. Siitä on apua. Arvostan aina selkeitä ohjeita, varsinkin uusissa paikoissa. Kyllä, eksyminen voi olla vaikeaa, kun sinulla on kiire. Täsmälleen. Haluan, että minulla on hyvä suuntataju ennen lähtöä. Uskon, että pärjäämme niin kauan kuin pysymme yhdessä ja kiinnitämme huomiota. Täysin. Lisäksi hyvä karttasovellus voi auttaa meitä pysymään tiellä. Tästä sujuvaa matkaa määränpäähämme. Oppitunti 16. Vinkkejä johdonmukaisuuteen. Se on vaikuttavaa. Onko vinkkejä kuinka pysyä johdonmukainen harjoitukseni kanssa? Täysin. Tärkeintä on luoda rutiini, joka sopii elämäntyyliisi. Kyllä, uskon, että realististen tavoitteiden asettaminen voi auttaa pitämään minut motivoituneena. Täsmälleen. On tärkeää kuunnella kehoasi ja säätää harjoitteluasi sen mukaan.
Kamppailen usein ylikoulutuksen kanssa, tasapainon löytäminen on välttämätöntä. Se on totta. Palautumispäivät ovat yhtä tärkeitä kuin itse harjoitukset. Treenikaverin saaminen voi myös helpottaa aikataulusta pitäytymistä. Ehdottomasti. Se lisää vastuullisuutta ja tekee prosessista nautinnollisempaa. Tässä pysykää sitoutuneena kuntomatkoihimme. Oppitunti 17. Seikkailun syleily. En vielä, mutta olen aina valmis seikkailuun. Entä sinä? Rakastan uusien paikkojen tutkimista. Onko matkasuunnitelmia lähiaikoina? Olen ajatellut patikointia vuorilla. Maisemat olisivat henkeä salpaavat. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Raitis ilma ja kauniit näkymät ovat aina loistava yhdistelmä. Kyllä, ja se on loistava tapa irrottautua päivittäisestä stressistä. Olen samaa mieltä. Luonnolla on tapa nuorentaa mieltä ja henkeä. Onko sinulla suosikkivaelluspaikkoja, joita suosittelisit? Täysin. Lähellä täältä on polku, joka tarjoaa upeat näkymät. Suunnittelemme seuraavaa yhteistä seikkailuamme. Oppitunti 18. Mukavuuden säätäminen. Olen huomannut, että täällä tuntuu hieman kylmältä. Voitko nostaa lämpöä hieman? Toki voin säätää sitä. Mukavuus on avainasemassa, varsinkin kun yritämme rentoutua. Kiitos. Pidän aina mieluummin viihtyisestä ilmapiiristä, varsinkin kun meillä on mukava keskustelu. Olen täysin samaa mieltä. Mukava ympäristö tekee kaiken eron nauttiessamme yhteistä aikaa. Arvostan sitä, jos lisäät sitä hieman. Haluan tuntea oloni täysin rauhalliseksi. Ei mitään ongelmaa. Varmistan, että se sopii meille molemmille. Täydellistä. Mielestäni se todella auttaa luomaan tunnelman keskustelullemme. Aivan, kotoisa olo voi inspiroida syvempiä keskusteluja, eikö niin? Kyllä, se luo lämpimän ympäristön, jossa voimme avautua ilman häiriötekijöitä. Oppitunti 19. Pakkaaminen seikkailua varten. Kun valmistaudumme matkallemme, muistakaamme pakata mukaan välttämättömät tavarat, kuten aurinkovoidetta, hatun ja kevyet vaatteet lämpimän sään varalle. Hieno idea. Auringolta suojaaminen on tärkeää, varsinkin kun olemme paljon ulkona. Aivan, en halua päätyä auringonpolttoon, joka pilaa seikkailumme. En minäkään. Leveälierinen hattu voi olla yhtä aikaa tyylikäs ja toimiva. Ja kevyet vaatteet pitävät meidät viileinä ja mukavina koko päivän. Kuulostaa siltä, että olemme samoilla linjoilla siitä, mitä tuoda. Ennakkosuunnittelu on aina hyödyllistä. Kyllä, se auttaa välttämään viime hetken stressiä ennen kuin lähdemme viettämään hauskaa päivää. Lisäksi kaiken järjestäminen tekee pakkausprosessista paljon sujuvampaa. Olen samaa mieltä. On aina mukavaa tarkistaa pakkausluettelomme tuotteet. Oppitunti 20. Minimalismin omaksuminen. Olen miettinyt ideaa vaatekaappini ilmeestä. Mitä mieltä olet? Pidän siitä ajatuksesta. Rohkea ilmaisukappale voi todella parantaa asua ja esitellä persoonallisuutta. Ehdottomasti. Mutta minua kiinnostavat myös minimalistiset mallit. Niissä on tiettyä eleganssia. Minimalismi voi olla virkistävää ja ajatonta,
jolloin voit ilmaista itseäsi ilman ylikuormitusta. Täsmälleen. Yksinkertainen muotoilu voi joskus puhua kovemmin kuin jokin näyttävä. Kyse on vain sen löytämisestä, mikä resonoi sinulle henkilökohtaisesti, eikö niin? Kyllä, ja on kiehtovaa, kuinka erilaiset tyylit voivat herättää erilaisia tunteita. Varmasti. Lausunto saattaa kiinnittää huomiota, kun taas minimalismi tarjoaa rauhallisen tunteen. Mielestäni on tärkeää, että vaatekaapissamme on tasapaino molempien välillä. Oppitunti 20. Marketing Insights. Keskustellaan uuden projektimme kohdemarkkinoista. On tärkeää ymmärtää, ketä yritämme tavoittaa. Täysin. Yleisömme tunnistaminen auttaa meitä räätälöimään lähestymistapaamme tehokkaasti. Ihmettelen, mitä kanavia he käyttävät mainostaakseen vastaavia tuotteita, jotka voivat tarjota meille arvokkaita oivalluksia. Oikein. Sosiaalisen median alustat voivat olla uskomattoman tehokkaita nuorempien väestöryhmien tavoittamiseksi. Kyllä, ja sähköpostimarkkinointi saattaa olla tehokkaampaa vanhemmille yleisöille, jotka haluavat suoraa viestintää. Kyse on siitä, että tiedämme, missä potentiaaliset asiakkaamme viettävät aikaansa ja miten he ovat tekemisissä brändien kanssa. Täsmälleen. Voimme mukauttaa strategioitamme niiden kanssa resonoivien alustojen perusteella. Lisäksi heidän käyttäytymistensä ymmärtäminen voi ohjata sisällön luomista ja viestintää. On kiehtovaa, kuinka paljon tietoa on saatavilla, jotta voimme tehdä tietoisia päätöksiä. Oppitunti 22. Kovaa työtä havaittu. Toissapäivänä näin pienen miehen, jolla oli paksut ihokovettumat molemmissa käsissä, työskennellen väsymättä ja käyttäen 15 tai 16 tuntia päivässä. Se kuulostaa uskomattomalta omistautumisen ja kestävyyden näytöltä. Minua todella hämmästytti, kuinka kovasti jotkut ihmiset tekevät töitä vain saadakseen elantonsa. Kyllä, se on muistutus uhrauksista, joita monet tekevät saavuttaakseen tavoitteensa. En voinut olla ihailematta hänen päättäväisyyttään. On innostavaa nähdä tällainen sitoutuminen. Täysin. Se saa sinut arvostamaan kulissien takana tehtyä työtä, joka jää usein huomaamatta. Aivan, jokaisen saavutuksen takana on tarina kovasta työstä ja sinnikkyydestä. Ja on tärkeää tunnistaa ja kunnioittaa näitä tarinoita, kun ne muokkaavat yhteisöjämme. Kyllä, ja näiden kokemusten jakaminen voi motivoida muita pyrkimään omiin unelmiinsa. Oppitunti 23. Ajanhallinta. Tiedätkö, mihin aikaan supermarket sulkeutuu? Kyllä, se sulkeutuu kello 20.00, joten meillä pitäisi olla runsaasti aikaa päästä paikalle. Se on hyvä tietää. Voimme ottaa aikamme ja olla kiirehtimättä ostoksillamme. Täsmälleen. On mukavaa, että meillä on vähän hengähdystaukoa valintoja tehdessämme. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden tutustua eri käytäviin ja löytää uusia tuotteita. Kyllä, shoppailu voi olla hauska seikkailu, jos otamme sen hitaasti ja nautimme kokemuksesta. Pidän ajatuksesta selaamisesta sen sijaan, että nappaisin nopeasti listallamme olevat asiat. Täysin. Joskus löydämme odottamattomia helmiä, kun meillä ei ole kiirettä. Ja se saa koko kokemuksen tuntumaan nautittavammalta ja vähemmän työltä. Oppitunti 24. Rauhan tavoittelu. Nykymaailmassa kestävän rauhan tavoittelu keskenämme ja kaikkien kansojen kanssa tuntuu tärkeämmältä kuin koskaan. Olen täysin samaa mieltä.
On tärkeää edistää ymmärrystä ja myötätuntoa vuorovaikutuksessamme. Kyllä, ja Winston Churchillin kaltaiset hahmot muistuttavat meitä diplomatian ja vuoropuhelun tärkeydestä. Täysin. Hänen painotuksensa yhtenäisyyteen ja yhteistyöhön on opetus, joka meidän kaikkien tulisi omaksua. On innostavaa pohtia, kuinka voimme edistää rauhanomaista rinnakkaiseloa yhteisössämme. Kyllä, jokaisella pienellä teolla on merkitystä, olipa kyseessä ystävällisyyden edistäminen tai epäoikeudenmukaisuuden vastustaminen. Täsmälleen. Meillä kaikilla on tehtävämme harmonisemman maailman rakentamisessa. Ja se alkaa eri näkökulmien ymmärtämisestä ja yhteisen sävelen löytämisestä. Se on matka, mutta jokainen askeleemme vie meidät lähemmäs valoisampaa tulevaisuutta. Oppitunti 25. Turvallisuusnäkökohtien käsitteleminen. Oletko kuullut alueemme erittäin vaarallisista rakennuksista? Kyllä, on hälyttävää, kuinka jotkut rakenteet ovat edelleen pystyssä, vaikka ne ovat niin huonossa kunnossa. Se herättää vakavaa huolta turvallisuudesta ja asianmukaisten säännösten tarpeesta. Täysin. Takaisinpotku on samanlainen kuin lahjus, paitsi että virkamies saa osan maksusta vastineeksi turvallisuusohjeiden noudattamatta jättämisestä. On turhauttavaa ajatella, että ahneus voi vaarantaa niin monien ihmisten hyvinvoinnin. Kyllä, ja se korostaa vastuullisuuden merkitystä järjestelmissämme. Meidän on puolustettava tiukempia turvallisuusstandardeja suojellaksemme yhteisöjämme. Ehdottomasti. Jokainen ansaitsee tuntea olonsa turvalliseksi kodissaan ja ympäristössään. Meille on ratkaisevan tärkeää lisätä tietoisuutta näistä asioista ja ajaa muutosta. Oppitunti 26. Campus Essentials. Kuulin, että siellä on kirjakauppa, josta opiskelijat voivat ostaa oppikirjojaan. Oletko ollut siellä vielä? Kyllä, se on hieno paikka. Heillä on laaja valikoima, ja se on erittäin kätevä opiskelijoille. Se on hyvä tietää. Säästät aikaa ja energiaa, kun löydät kaiken yhdestä paikasta. Täsmälleen. Lisäksi on mukavaa tukea paikallisia yrityksiä, jotka vastaavat koulutustarpeisiimme. Olen samaa mieltä. On erittäin tärkeää, että resurssit ovat helposti saatavilla, etenkin kiireisinä lukukausina. Ja kun puhutaan resursseista, olen kuullut, että kampuksella on myös liikuntarakennus. Kyllä, se on upeaa. Kuntosalitilojen käyttö on tärkeää tasapainoisen elämäntavan ylläpitämiseksi. Täysin. Se kannustaa opiskelijoita pysymään aktiivisina ja pitämään huolta terveydestään. Lisäksi fyysiseen toimintaan osallistuminen voi olla loistava tapa lievittää stressiä. Oppitunti 27. Urheiluväline-seikkailu. Käyn yleensä paikallisessa urheiluliikkeessä, jossa on laaja valikoima varusteita erilaisiin aktiviteetteihin. Se kuulostaa hienolta. Millaisia urheiluvarusteita he tarjoavat? Heillä on kaikkea juoksukengistä joogamattoihin ja jopa polkupyöriä niille, jotka rakastavat pyöräilyä. Vau, se kattaa paljon maata. On aina mukavaa, että on vaihtoehtoja valitessasi varusteita. Täsmälleen. Löydän sieltä usein ainutlaatuisia tuotteita, joita en näkisi suuremmissa ketjukaupoissa. Se on iso plussa. Paikallisten yritysten tukeminen ja laadukkaiden tuotteiden löytäminen hyödyttää kaikkia. Kyllä,
Ja henkilökunta on yleensä melko asiantuntevaa, mikä auttaa, kun etsin neuvoja. Arvostan sitä, että työntekijät ovat intohimoisia myymäänsä, se tekee ostokokemuksesta paljon paremman. Täysin. Lisäksi heillä on usein alennuksia ja kampanjoita, jotka tekevät ostosten tekemisestä entistä houkuttelevampaa. Oppitunti 28. Terveyshuolet. Olen huomannut, että jotkut ihmiset edelleen tupakoivat kodeissaan ja heidän lapsensa hengittävät savua. Se on todella huolestuttavaa, eikö? Lasten ei pitäisi joutua kärsimään aikuisten valintojen seurauksista. Olen täysin samaa mieltä. Pastetun tupakoinnin vaikutukset voivat olla haitallisia heidän terveydelleen. Kyllä, ja on erittäin tärkeää, että vanhemmat ovat tietoisia ympäristöstä, jonka he luovat lapsilleen. Se todella saa sinut ajattelemaan vastuuta, joka meillä on suojella nuorta sukupolvea. Täysin. Koulutuksella ja tietoisuudella voi olla merkittävä rooli näiden tapojen muuttamisessa. Uskon, että savuttomien vyöhykkeiden luominen voisi auttaa ratkaisemaan tämän ongelman tehokkaasti. Se on hieno idea. Terveellisten elämäntapojen edistäminen voi johtaa parempaan tulevaisuuteen kaikille. Kyllä, ja avoimien keskustelujen kannustaminen näistä aiheista voi auttaa muuttamaan näkökulmia. Oppitunti 29. Hotellipalvelukysely. Anteeksi, voitko kertoa minulle, onko hotellissa saatavilla pesulapalveluita? Se on hieno kysymys. Pesulapalvelu on aina kätevää matkustaessa. Kyllä, varsinkin jos olet pidemmällä matkalla ja haluat päivittää vaatekaappisi. Täsmälleen. Tämä vaihtoehto voi säästää aikaa ja tehdä pakkaamisesta paljon helpompaa. Olen täysin samaa mieltä, se mahdollistaisi kevyemmän pakkaamisen ja ylipakkaamisen välttämisen. Ja on mukava tietää, että voit saada puhtaat vaatteet ilman, että sinun tarvitsee etsiä pesulaa. Oikein. Lisäksi se antaa sinulle enemmän aikaa nauttia lomastasi sen sijaan, että murehdit askareita. Se on hotellin mukavuuksien kauneus, ne voivat parantaa yleistä kokemusta. Jos heillä on pesulapalvelut, se tekee vierailustamme varmasti paljon nautinnollisempaa. Oppitunti 30. Sopimuksen tarkistus. Voimmeko käydä sopimusehdot vielä kerran läpi? Varma. Mitä erityisiä termejä haluaisit tarkastella yksityiskohtaisesti? Haluan selventää maksuaikataulua. Minun on tärkeää ymmärtää aikajana. Ehdottomasti maksuehdot ovat ratkaisevia, varsinkin budjetoinnin kannalta. Täsmälleen. Maksujen erääntymisen tietäminen auttaa minua suunnittelemaan talouttani paremmin. Ja on myös tärkeää vahvistaa mahdolliset maksuviivästysmaksut yllätysten välttämiseksi. Kyllä, haluaisin mieluummin laittaa kaiken esille, jotta myöhemmin ei tule väärinkäsityksiä. Se on fiksu lähestymistapa. Selkeä viestintä voi estää mahdolliset ongelmat. Olen samaa mieltä, olemalla perusteellinen nyt säästämme aikaa ja vaivaa tulevaisuudessa.